Huomenta, mussukka! Saanhan olla eka, joka tarjoaa ystävän kämmentä. Tuo on jalka. Ollaanpa sitä tarkkoja, mammuttaja. Mitä haluat? Tunnet varmaan epävarmuutta, pelkoa, hämmennystä. Mut mäpä helpotan oloas. Auttakaa, pojat! Kapua ei kovetää viisun! Alut vei mukanaan, pääsee satamaan, meren vangeiks kaikki jää. Kävi sen kehumaan, mutta on pakko vaan nyt selventää. Kesyttää kapu tää aina merten raivon. Unota saat rakkaan vaimon, sen syyn Sira saa nyt selittää. Käskystä kapteeni, hän on hirvein ilkein. Karvaisin ja nilkein, lorjin kurjin. Tässä horjen aarteet kahmii. Pasko jahmii. Kiistämätön merten mestari. Siis mä? Joo sä! Siis mä? Joo sä! Siis mä? Joo sä! Noniin, noniin. Olen pohjimmiltaan kelpo mies, ja miehistöni sen jo ties. Hengestään vain meikä kiittää saa. Niisaa! Me säästittiin! Ja muututtiin! Kun kouran kynsiin juututtiin, ja jos hän ei tapa teitä, kenties hän rahtaa! Tapa? Mäkö pois se musta? No, en ainakaan tätä hyvin suurta ja hyödyllistä mammuttia. Näpit irti! No okei. Aina vaan seilataan maailmaa, matkataan, ajo jäät vain hytkyttää. Meihin jo liittykää. Pare oi! Usko pois! Niin henkiin jää. Alapaineen toiset taipuu, meren vahtoon hyiseen vaipuu. Metsi vain silloin yksin mässäilee. Edelleen! Hän harvat säästää! Meidät voisi päästä. Metsät nakkaa! Odota kun pakkaa! Uhrit nylkee! Täkisit vaan kylkee! Kiistämätön, rinkimätön, horjumaton! Voittamaton merten mestari! Vai niin? Siis mä? Joo sä! Siis mä? Joo sä! Ai mä? Joo! No tietenkin mä! No mä! Tää oli reipas ralli!